Yölinjalla Pekka Sauri. Onko nyt minun vuoro? Kyllä. Kati? Terve. Hei. Kysyn sinulta, tiedätkö Pekka, mitä on alkoholismi? No suurin piirtein tiedän, mutta onko sulla siitä kokemusta? Kyllä. Minkälaista kokemusta? Tiedätkö, kuinka vaikeaa on salata sitä? Esimerkiksi työnantajalta. Onko se ollut sulle vaikeaa? On. Minä olen nytkin hiukan ottanut. Huomenna pitäisi mennä taas töihin. Ja minä en tiedä, kuinka minä sen teen. Minä olen salannut tätä monet vuodet. No minkälaista sun alkoholismi on? No, minä aloitin silloin aikana nuorena. Minä punaviinin kanssa aloin ihan juoda. Ja nyt sitten ihan mitä vain, kaikki käy. Ja minä en voi siitä mitään. Se on ainoa kohokohta elämässä enää. Kuinka usein sä juot? Joka päivä. Kuinka paljon? No vaihtelee, mutta yleensä menee viinipullo, menee väkevää, minulla on vodkaa, kaikkea tällaista. Enkä minä voi sille mitään. Juot sä yksin? Yksin kyllä joo, ihan. Viime aikoina ei ole ollut ystäviä. Ei ole ollut. Tuntuu siltä, että kun kaikki ihmiset olisi yhtäkkiä niin kuin kääntäneet minulle selkään. Ja minä tiedän senkin, mistä se johtuu. No mistä? Minulla on sellainen menneisyys. Minua ei hyväksytä. Minkälainen menneisyys? No 70-luvulla minä jo... Tiedätkö Pekka, mitä on vakaumus? Suurin piirtein. Tiedätkö, miltä tuntuu taistella vakaumuksensa puolesta, Pekka? Tiedän. Mikäs vakaumus sulla oli? Minun vakaumus teki minusta hylkiön. Mikä vakaumus se oli? Se oli sitä aikaa. Minä olen koulutettu ihminen ja minä työskentelen joukkojen hyväksi. Minä olen aina työskennellyt. Niin mikä vakaumus se oli? Kommunistinen. Ja senkö takia sä juot nyt? Juon, koska asiat ei sujuneet niin kuin olisi pitänyt. Onko sulla ollut ollenkaan kuivia jaksoja? Ei. Pahinta on se, että työnantaja ei kun pahinta on se, että minusta tuntuu, että minua urkitaan työnantajan toimesta ja sukulaista. Minkä takia urkitaan? Tuntuu, että he tietävät tästä. Mutta ehkä he tietääkin, jos sä oot juonut joka päivä. Eikö minulla olisi oikeutta siihen? Niin, no totta kai sä voit juoda niin paljon kuin haluat, mutta varmaan ei kannata odottaa, että muut hyväksyisi sen. Ei hyväksy paljon mitään muutakaan. Mutta haluat sä juoda? En. No sit sä et itsekään hyväksy sitä. Niin, totta. Loukkaa se, kun tuntuu, että siltä, että ei saa sitä apua. Oot sä pyytänyt apua? En. No miten sä saat apua, jos sä et pyydä sitä? On vaikeaa. On kovin vaikeaa. Kaikki on mennyt ihan pilalle. Kaikki. Mutta ei nyt kannattaisi lopettaa viinan juominen. Kyllä, ehkä on liikaa tarkoitatko tänään vai? No siis tänään, ehdottomasti tänään, mutta ylipäänsäkin. Ja sinänsä, mutta se on vaikeaa. Se tuntuu, että... Mutta sä et ole hakenut mitään apua siihen. En. Minä olen saanut sellaisia kummallisia viestejäkin. Minä työskentelin Stasille. DDR vakoja, homo, nuora. No niin. Hän työskenteli Stasille.